Roskapussi taas täys. Sinne meni yksi silki. Yksi silipurkkikin meni sinne. Nyt lähdetään käymään postissa. Täällä on tullut imeke paskoa. Lunta tullut maa. Mennään ihan kävelle reippailemaan tänne. On niin pitkä matkakin. Olisiko tästä 0,5 kilometriä tai kilometri? Olisiko tästä kilometri matkaa? Pikku kävelylenkki. Kaikki nukkuu vielä. Kello on vasta 8 kohta. Koronalenkki. Siellä on joulukuusikin jo. Onko 12 yötä enää jouluun? 12 yötä. Tuoko pukki lisää lahjoja? Tuoko pukki lisää lahjoja? Lallallallalla. Menisikö täältä vai mistä? Mennään täältä. Tuolla joku seisoo, joku tuolla. Oikastaa tästä. Ei tarvi kierrittää. Nythän on hyvä kävellä, kun ei ole vielä metri lunta. Liukastuu vaan täällä. Hieno on joulukuusi siellä. Joulu tulee. Tontut kurkkii jo ikkunoissa. Tostakin voisi oikasta, mutta siinä voi kastua, vai onko jo joki jäässä? Onko joki jo jäätynyt? Onko naaka työpuulla vielä? Ei ole enää. Nyt tulee kyllä vaaran paikka. Tästä kun Laslo liukastuu ja kaatuu, niin onko liukasta? Ai. Ai. Siellä se posti on. Kaupan käytävällä on posti tässä kylässä. Posti kyllä palvelee, mutta paikka on ihan väärä, mihinkä se on laitettu. Se on vähän niinku kaupan käytävällä. Hienot kaupungin jouluvalot siellä loistaa. Nyt kävellä varovasti, kun ei ole nastakenkiä nyt jalassa, niin liukasta vielä. Ja hengästyt. Kunto on nolla. Aika hyvin on kyllä hiekotettu nämä kävelyväylät. Ei tää silleen liukasta ole. Onkohan joki jo jäässä? Luistelemaan. Tonne noin. K-supermarket, mitä ei kyllä osteta nyt. Tässä on vielä 2 viikkoa. Oltava vähän köyhällä päällä. Eilen meni jo kauppaa, taas vähän liikaa rahaa. Että riittää ruuat. Jos viikon päästä kävisi taas kaupassa. Tai viikolla.
Joo, nyt mennään postiin. Onko se jo auki? Tonne mennään. Muistakaa se maski sitten, kun menette kauppaakin. Huhhuh, pakko ottaa silmälasit pois, ei enää muuten mitään, ne on heti huudussa. Nyt mennään postiin hakemaan paketti. Hyvä vähän naamioitua muutenkin, kun ei ole enää karvoja naamassani. Te ihmiset pelästy, mikä alieni sieltä tulee. Nyt postiin. Muistakaa maski. Huomenta. No niin, paketti haettu. Huhhuh. Tuli taas mokailtua. Kerrankin oli paketti tullut sinne postin automaattiin. Mutta silti taas aamu ajatuksissa väsyksissäni vartuin siinä tiskillä. Tää olis paketti taas. Joo, tää onkin tuolla automaatissa. Ei siinä mitään. Hyvä näin. Tää on ihan normaalia Laslolta. Ei aina muista kaikkea. Välillä käy silleen, että tilaat sen paketin tonne automaattiin, niin se ei siellä ole. Menin taas vanhasta muistista suoraan tiskiltä kysymään. En kattanut niin tarkkaa puhelinviestiä. Sieltähän se lokerokoodi löytyy. Joo. Nyt on vähän valkoista maassa. Tuleeko talvi? Luminen joulu. Luminen joulu tuleeko? Kärkkää sen pikkupaketti. Katsotaan kohta mitä se sisältää. Mitähän täältä paketista nyt sitten löytyy? Mitähän kivaa täältä löytyy täältä paketista? Simsalapim! Sieltähän löytyy iso purkki. Sipulijauhetta lisää. Se on melkein jo mennyt se yksi purkki, minkä tilasin viimeksi. Montakohan kuukautta siitä on? Ei sit kovin montaa oo. Taas on sipulia. Ja nyt löytyi se Lasson etsimä joulukuusi. Kärkkäiseltä löytyi tällainen hieno, sopivan kokoinen joulukuusi. Tuomaan Laslolle vähän joulumieltä. Vaikka ei Laslo nyt joulusta enää niin välitä, mutta yritetään nyt sitä joulumieltä vähän luoda edes kerran vuodessa. Nyt sitä joulumieltä on, kun sai joulukuusen. Ei tässä taas muuta. 12 yötä enää jouluun. Että hyvää ja rauhaisaa joulun odotusta kaikille täältä taas tähän.